Hyvät urheiluviikonlopun katselijat ja tervetuloa taitoluistelun Suomen mestaruuskilpailujen pariin tosiaan tänne Tikkurilaan. Viimeiset luistimen piirrot ennen joulutaukoa. Jakoon laitetaan SM-mitalleita niin jäätanssissa, naisten kuin miestenkin kilpailussa. Ja jäätanssilla lähdemme liikkeelle. Tässä ensimmäisiä kaarroksia tekevät Olesia Karmi ja Max Lindholm. Pari, joka johtaa kilpailua lyhyttanssin jälkeen ja on vahviten ehdolla Suomen mestariksi sekä EM-edustajiksi Tukholmaan. He tanssivat tämän 4 minuutin mittaisen vapaatanssin, joka sisältää 7 vaadittua elementtiä tangoon. Ja tuo ensimmäinen elementti tuossa äsken pyörähti, se oli tuo yhtäaikainen Twissel-sarja. Pyörivä nosto, itse asiassa 2 pyörivän noston yhdistelmä, tuollainen pitkä nosto, joka on vapaatanssissa olennainen. Kaksi erilaista askelsarjaa. Tässä edetään ympyräaskelsarjaa tanssiotteessa. Yhdistelmä piruetissa, paitsi otteenvaihto ja asentovariaatiot, myös pyöriminen molempiin suuntiin. Suora nosto, tyylikäs matala. Olesia ja Max pyrkivät hyvin huolellisesti kaarityöskentelyyn ja askeltamiseen, ehkä hieman tempon kustannuksella. Ja nyt musiikki antaa haasteen tuohon nopeuden osoittamiseen, näyttämiseen ja intensiivisyyden lisäämiseen. Diagonaali askelsarja etenee. Olesian ja Maxin luisteluun on tullut tiettyä rauhallisuutta, luottamusta ja sellaista itsevarmuutta, joka kyllä huokuu tänne selostamoon ja katsomoon asti. Mutta olen ehkä samaa mieltä, Anu-Liisa, sinun kanssa siitä, että nyt tarvitaan hieman lisää tempoa myös tähän tangon tuliseen rytmiin. Tämä musiikki antaa mahdollisuudet siihen nimenomaan tuon viimeisen minuutin osalta ja se tulee hyödyntää. He pyrkivät siihen, mutta ehkä vielä ei aivan päästä sille terävyyden tasolle, jota tämä tangon
musiikki edellyttäisi. Jäin toivomaan sitä, vaikkakin totta kai edistystä on tapahtunut ja he huolellisesti toteuttivat tätä laadittua koreografiaa. Tässä edetään Twistle-sarjassa yhtäaikaisesti samoin tämä pyörivä nosto, jossa pyörimisliikkeet olivat symmetria, asymmetria hyväksi käyttäen, mutta jotain pientä yhteistyön, kuinka sanoisin, etääntymistä oli tanssin aikana. Mutta hienoa, että meillä on tällainen komea pari. Olesian ja Maxin etumatka toiseen suomalaispariin oli jonkin verran muutamia pisteitä, mutta nyt on todella tiukkaa Cecilia Tönin ja Jussi-Ville Partasen kanssa, mutta kuten grafiikka kertoo, tämä riittää niukasti Suomen mestaruuteen. Anna sille! Nimenomaan! Ja tässä näemme taitoluistelun SM-kisojen lopputulokset. 2 paria ja katsokaa kuinka tasaväkistä, vain 1,42 pistettä näiden parien välillä eroa. Ja vapaa tanssissa Karmi Lindholm-pari on vain puolisen pistettä Törn Partasta parempi. Valter Virtanen johtaa kilpailua miesten lyhytohjelman jälkeen 3 pisteellä Tomi Pulkkiseen, joka on oman suorituksensa siis jo tehnyt. Ja näin Virtanen tulee huipentamaan tämän kilpailun ja panoksena on totta kai Suomen mestaruus. EM-edustuspaikka on Virtasella jo plakkarissa. Kukaan ei ole hänen kauden kärkipisteitä rikkonut tässä kilpailussa, mutta totta kai tässä taistellaan ennen kaikkea SM-mitaleista. Valter aloittaa tuon 8 hyppyosion kirjon kolmoistulppi, kaksoistulppi yhdistelmällä rutiinin omaisesti hyvästä liuusta. Hänellähän ei kolmoisakselia ole. Kaksoisaksel sen sijaan tähän kohtaan. Kolmois Lutz, joka hieman laadultaan jää Pulkkiselle, mutta kyllähän siitä totta kai kolmois Lutzin arvon saa. Ja kolmois Riitti on sitten jo huomattavasti sujuvampi. Aivan tuonne kaukalon laitaan sijoitettu piruetti. Sellaisenaan hyvä, mutta tuo se paikka ei välttämättä nyt paras näkyvyyden kannalta ole. Kolmoistulppi Euler ja vain ykkös Salkov tuohon askelsarjan jälkeiseen hyppyosioon. Ja
Ja sitten saamme kolmoissalkkovin tähän toiseen päätyyn. Ja toinen kolmoissalkkovi, jonka hän yhdistää kaksoistulppiin. Aivan mainio kisa tässä käy nyt sitten kahden kärkiluistelijan välillä, kun Virtanen yltää tuollaiseen kohtuullisen hyvään suoritukseen. Aika tasainen kilpailu tullaan näkemään Suomen mestaruudesta. Tiukoille menee. Kilpailu oli Pulkkisen ja Virtasen välillä tasaista ja lyhyt ohjelman jälkeen. Ja jatkuu sellaisena myös tässä vapaa-ohjelmassa. Virtanen on parempi piruetin pyöriä, täytyy sanoa heti tähän ohjelman loppuun. Mutta sen sijaan tuo hyppyrepertuaari on kyllä Pulkkisella paremmin halussa. Kyllä, sanoisin myös näin. Ja kolmoisaksel tietysti on sellainen rajan jakaja, jossa miesluistelijat jaetaan kolmoisakselin neloshypyn tekijät ja sitten muut. Ja se on sellainen puute, joka sitten Valterilla on, mutta luistelullisesti hän on erittäin hyvä askelsarjoissa, pirueteissa. Ilmaisussaan tasavahva kilpakumppaninsa Pulkkisen kanssa. Molemmat pyrkivät ja pystyvät tuollaiseen uskottavaan esiintymiseen omassa tulkinnassaan. Se on selvää, mutta ehkä kolmois-yhdistelmää jää aina kaipaamaan jopa kahta sellaista ohjelman aikana niillä luistelijoilla, joilla tuota kolmoisakselia ei ole. Virtasella on yksi Suomen mestaruus toissa kaudelta. Nyt tulee 117 pistettä ja nämä ovat hänen ennätyspisteensä. Tosi komeat pisteet vapaa-ohjelmasta, päälle 117 ja yhteispisteet 180. 90 kruunaavat Valter Virtasen Suomen mestariksi ja EM-edustajaksi. Virtasen ja Pulkkisen takana sitten SM-pronssia Viktor Zubikille, siinä miesten mitalikolmikko vuosimallia 2015. SM-taitoluisteluviikonloppu huipentuu naisten kilpailuun ja sen ratkaisuhetkiin. Kaksi luistelijaa on tiukasti tavoittelemassa Suomen mestaruutta. Jenni Saarinen sekä totta kai kilpailun päättävä Kiira Korpi. 2,5 pistettä on näiden luistelijoiden eroa ennen tätä vapaa-ohjelmaa. Jenni Saarinen on luistelija, jolla on jo aika kova hyppyrepertuaari. Hän osaa kaikki kolmoishypyt, kolmois-yhdistelmät ja niin edelleen, joten hän on todella kova haastaja tässä tiukassa taistossa. Ai, kolmoisluts kaatuu tai päätyy jään pintaan. Tuo samainen luts-lyhytoilma se jäi yksöiseksi, joten jotain ongelmaa siinä nyt on tai itseluottamuksen puutetta. Toivotaan, että kaikki sujuu nyt huomattavasti helpommin tuon jälkeen. Kolmoisflippi.
kaksoisaksel ja kolmoistulppi tuohon perään. Erittäin arvokas yhdistelmä. Jenni Saarisen hyppytekniikka on ihailtava. Hän pyörii nopeasti tuon ilmalentorotaation ja kykenee hypyn jälkeen tuottamaan nopeasti ja vaivatta uuden vauhdin. Ja tuo liuku on vaivatonta. Kolmoissalkko, kaksoistulppi, kaksoisritti yhdistelmä. Askelsarjassa pientä takertelua. Tuo syksyn alun Finlandia Trofin jälkeen on varmasti paljon panostettu näihin osa-alueisiin, esiintymiseen, ilmaisuun ja ohjelman kokonaisuuteen, ja se näkyy. Kolmoistulppi, kaksoistulppi yhdistelmä ei aivan nyt osu kohdalleen nuo ponnistusten ajoitukset. Ehkä pientä jännitystä. Kaksoisaksel tulee erittäin tyylikkäistä yhdistävistä liikkeistä, saksihyppy ja korkea maaka. Ja piruettien esteettiset asennot ja tuo vaivaton pyöriminen on katsojan kannalta aina helpottavaa. Ei ihan paras mahdollinen luistelu Jenni Saariselta, mutta täytyy ihailla 15-vuotiaan Saarisen esimarssia aikuisten tasolla. Hän on hallitseva Suomen mestari junioreissa ja nyt ensimmäistä kertaa SM-kisat siis aikuisten sarjassa. Kenties tuo tilanne, että kuuluu yhtäkkiä ennakkosuosikkien joukkoon tässä aikuisten kisassa, luo sitten hieman ekstra painetta, joka näkyy pienenä epävarmuutena tänään tuossa muuten komeassa hyppytekniikassa. Saarinen on hyvin monipuolinen luistelija. Hänen hyppytekniikkansa on jo tiedossa, mutta sen lisäksi näkisin suurena avuna tässä nyt tuon loikan tulkitsijana eteenpäin, joka on ihan muutamassa kuukaudessa tapahtunut. Tässä oli aivan eri ilmeinen luistelija jo nyt kuin mitä näimme alkusyksyllä. Ja huolta ei ole, hän osaa kaiken sen, mitä pitääkin naisluistelussa tällä hetkellä osata, joten vain harjoitusta ja toistoa. Ja tässä meillä oikea uusi helmi naisten taitoluisteluun. Sitten Jenni Saarisen pisteet, ennätyspisteet 155 luokkaa. Nyt tulee vapaa-ohjelmasta 104, 157 tasan. Ne ovat Jennin uudet ennätyspisteet ja odotetusti kärkeen ennen kilpailun viimeistä luistelua. Kilpailun viimeisenä luistelee Kiira Korpi, Tapparan taitoluistelija. Ansaitusti naisten kilpailun ja koko SM-kisat huipentaa Kiira Korpi, joka tavoittelee uransa 5. Suomen mestaruutta.
Euroopan mestaruuskisapaikka on jo varmistunut, koska Kiiran kauden kärkipisteitä Zagrebista ei kukaan tässä kilpailussa lopulta pystynyt lyömään, mutta nyt on vielä panoksena Suomen mestaruus. Saarisen luistelun näimme, miten siihen vastaa Korpi. Hyvä avaus. Kolmoislippi, kaksoistulppi on Kiiran avauselementti. 7 hyppyosiota kaiken kaikkiaan. Toinen flippi jää yksöiseksi. Aivan ihana piruettikombinaatio erilaisin variaatioin, joka on hieman erilaista kuin olemme aiemmin nähneet. Ja kolmoisriitti, kaksoistulppi, kaksoisriitti, 3 hypyn yhdistelmä napsahtaa kohdalleen tuohon paikkaan, joka oli todella tärkeä. Ihana Sibeliuksen musiikki, johon ei ehkä vähemmin avuin kannata tarttua, mutta Kiira Korpi pystyy täyttämään tämän musiikin vaateet. Kolmoissalkkoon. Tässä ohjelmassa ainekset vaikka mihin. Aivan ihanaa nähdä Kiira elementissään tulkitsijana ja niin vahvana kuin tässä tänään. Loistava askelsarja, jossa todella pystyttiin tulkitsemaan musiikkia taitoluistelun keinoin täydellisesti. Ei ole epäselvyyttä tämän kilpailun voittajasta. Kiira Korpi palaa 2 vuoden tauon jälkeen Suomeen ja palaa Suomen mestarina. Omalla tasollaan on Kiira Korpi loppujen lopuksi tässä kilpailussa. Haastajat ovat nuoria, haastajat ovat kovia ja heidän aikansa varmasti on myöhemmin, mutta nyt olemme vielä Kiira Korven valtakaudella tässä suomalaisessa taitoluistelussa. Ehdottomasti kannatti odottaa ja luojan kiitos takas, koska tätä me tarvitsemme. Tarvitsemme ensinnäkin
osoituksen siitä, että urheilija voi palata vaikeankin vammakierteen jälkeen takaisin huipulle. Ja tarvitsemme osoituksen siitä, että myös taitoluistelussa se on mahdollista. Nyt se on nähty. Kiitos siitä Kiiralle ja kaikille taustajoukoille. Mahtava luistelu, ihana musiikki ja kaikki asiat kohdallaan ja pienet virheet, niitä ei tänään katsota. Kiira Korpi saa tästä vapaa-ohjelmastaan 112,69 pistettä, lähes 10 pistettä enemmän kuin Saarinen ja yhteispisteet 168. Tasan ovat hänelle kauden parhaat ja takaavat siis Korvelle uran 5. Suomen mestaruuden. Kiira Korpi, onnittelut 5. Suomen mestaruus. Mitkä ovat päällimmäiset mietteet? Kiitos. Oikein hyvät fiilikset on, että sain hienon luistelun tänään vedettyä ja muutenkin oli upea fiilis taas kotiyleisön edessä luistella. Miten tuo vapaa-ohjelma sujui? Menikö kaikki niin kuin olit suunnitellut? No kyllä sinne toki pieniä virheitä mahtuu, että ei mitään täydellisyyttä vielä ollenkaan, mutta oikein hyvä kokonaisuus ja paljon hyviä asioita ja on erityisen tyytyväinen, että pystyy sillai aika vapautuneesti ja hyvällä fiiliksellä luistelemaan koko ohjelman. Noin kuukausi on sitten EM-kisoihin. Mitä nyt sitten vielä pitää tehdä ja hankkia lisää? Hyppyrepertuaarista pari hyppyä vielä, 3. hyppyä puuttuu, mutta mitä käytännössä, mitä itse ajattelet, mihin tämä riittää? No suoraan sanottuna ei olla nyt valmentajan kanssa vielä EM-kisoja mietitty ollenkaan, että tavoitteena oli nyt ensinnäkin saada se EM-kisapaikka ja varmasti sitten tässä kun muutaman joulun lomapäivän jälkeen palataan harjoitteluun, niin sitten katseet kohdistetaan sinne EM-kisoihin ja mietitään, että mitä siinä ajassa sit voi vielä tehdä. Hyvä, onnea mestaruudesta ja EM-paikasta. Kiitos. Tässä naisten kilpailun lopputulokset 11 pisteellä. Kiira Korpi vie siis Suomen mestaruuden ennen Jenni Saarista. Ja lisäksi haluan nostaa myös SM-pronssia ottaneen Viveka Lindforsin erinomaisen suorituksen vapaa-ohjelmassa. Joten kyllä suomalaisia nuoria taitoluistelijoita on tulossa Korven takana kovasti huipulle. Sen kertoo myös nämä SM-kisat täällä Tikkurilasta. Nyt on aika tullut kiittää seurasta tältä erää ja siirtää puheenvuoro Urheiluviikonlopun studioon ja toivottaa kaikille taitoluistelun ystäville oikein hyvää joulua.